80. 80. Pridjevi 3. Adjektiiveja 3. Ona ima psa. Hänellä on koira. Pas je velik. Koira on iso. Ona ima velikog psa. Hänellä on iso koira. Ona ima kuću. Hänellä on talo. Kuća je mala. Talo on pieni. Ona ima malu kuću. Hänellä on pieni talo. On živi u hotelu. Hän asuu hotellissa. Hotelli je jeftin. Hotelli on halpa. On živi u jeftinom hotelu. Hän asuu halvassa hotellissa. On ima auto. Hänellä on auto. Auto je skup. Auto on kallis. On ima skupo auto. Hänellä on kallis auto. On čita roman. Hän lukee romaania. Roman je dosadan. Romaani on tylsä. On čita dosadan roman. Hän lukee tylsää romaania. Ona gleda film. Hän katsoo elokuvaa. Film je napet. Elokuva on jännittävä. Ona gleda napet film. Hän katsoo jännittävää elokuvaa.